Niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttelox ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja joo, tämän videon aiheena on 100 päivän putki. 5/100. Joo, tänä on 5. päivä, kun tätä kuvailen. Ajanen on jo 5 päivää. Putkeen mä olen jo kuvannut. Vielä muutamia. Askeleita on vielä sataseen. Ja joo. Millä edes alkoi? Eikö te alkanut vasta muutama päivä sitten? Ja nyt ollaan jo 5. päivässä. Joo. Kyllä. Ajatellaan. Ollaan jo 5. päivässä. Tässä 100 päivän putkessa. Putkessa. Joo, 3 päivää sitten alkoi 100 päivän putki. Ai äkki, me ollaan jo 5. Joo, en mä tiedä, tuleeko ensi kaudella, eli 2022 kaudella mitään tämmöistä putkihaastetta, että kuvattais joka päivä jotain putkijuttua. Katsotaan, se jää nähtäväksi. Ja joo. Kyllä. Joo. Ai. Jännä, että me ollaan, tai mä olen jo 5. päivässä. Ei ole vielä tuntunut missään. Ai että, joulukuuhun. No, nää intro tulee vasta 30. marraskuuta, mut joulukuuhun on 238 päivää kuluttua. Ja lokakuuhun on... Arvaa kuinka paljon? Sellainen määrä kuin 178 päivän kuluttua. Tota noinin. Joo. Syysku... 148 päivää kuluttua on syyskuu. Niin. Että joo! Ei mene kauan kun... Mä epäilen, että vlogijuttu on... elosyys. En tiedä. Mut... Saattaa nää 100 päivää... Striimi jatkuu kesäkuussa tai sit elokuussa, en tiedä vielä milloin. Et... Joo. Mutta hei,
Aika jännä, että me ollaan jo viidennessä päivässä. Ja jo on maanantai. Eiks me... Mikä päivä huhtikuu oli? Eiks se ollut torstai? Vai perjantai? En nyt muista, mut kummiskin. Se taisi olla... Eiks maaliskuun viimeinen päivä ollut keskiviikko? Luultavasti. Ehkä. Niin. Se taisi olla torstai. Mä katsoin tämän videon jälkeen kalenterista, koska se alkoi toi huhtikuu. Joo. Eka huhtikuu tämmönen viikko on lusittu. Huhtikuun toka viikko on alkanut. Ja mun kämpis pitäisi tulla tänään jossain vaiheessa ja joo, mutta hei, tämä video on olemassa nyt tässä. Se on moikka moi!